Eli tervetuloa osaamismerkkeihin liittyvään kouluttajakoulutukseen, joka on kolmeosainen. Ja tässä me nyt ollaan ensimmäisen osan, eli digitaaliset osaamismerkit osion kanssa. Otetaan sisältöjä tuossa ihan hetken päästä tarkemmin. Ja mun nimeni on siis tosiaan Merja Sjöblom ja toimin TIEKessä, eli Tietoyhteiskunnan kehittämiskeskuksessa digiosaamisen vauhdittajana, johon sitten työtehtävinä sisältyy paljon erilaisia projekteja, hankkeita, palveluita, kouluttamista ja niin edelleen. Ja tämä osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen on yksi asia, mikä on hyvinkin lähellä sydäntä monista eri näkökulmista. Ja sitten taas ihan lyhyesti, mitä TIEKE on. Eli TIEKEhän on tosiaan Tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus. Ei saada mistään mitään vakituista tai säännöllistä rahoitusta, vaan toimitaan omarahoitteisesti, eli tehdään hankkeita ja sitten palveluita ylläpidetään, joista tietenkin tulee sitten osa meidän liikevaihdosta. Me toimitaan neljällä alueella, eli datatalouden, digikyvykkyyksien, digitaalisen taloushallinnon ja vastuullisuuden teemat on meillä niitä, minkä parissa me työskennellään. Ja näähän toki kaikki limittyy, lomittuu ja pyörii niin sanotusti ympyrää, eli kaikki liittyvät toisiinsa ja niihin liittyen sitten tuotetaan erilaisia sisältöjä ja tehdään paljon muuta. Tällä hetkellä meitä on 9 henkilöä ja aina sitten henkilömäärä vähän elää sen mukaan, miten meillä on hankkeita ja muita pyörimässä. Mutta tämän kouluttajakoulutuksen tiimoilta, niin tosiaan tämä kouluttajakoulutus kokonaisuudessaan sisältää siis 3 tunnin mittaista webinaaria. Ja kokonaisuus tarjoaa tällaisen kattavankin tietopaketin osaamismerkkien suunnittelusta, myöntämisestä ja ylipäänsä osaamismerkkikonseptista. Ja tukee sitten tietysti osallistujien toimintaa myös näiden digitaitomerkkien parissa, mutta minkä tahansa osaamismerkkien parissa yhtä lailla. Ja jos suorittaa kaikki 3 osiota, niin sitten saa myös oikeudet arvioida digitaitomerkistön osaamismerkkihakemuksia. Ja koska osaaminen on hyvä tunnistaa, niin myös tämän koulutuksen osalta osaaminen todennetaan merkkihakemusten avulla, eli jokaisessa osiossa on oma merkkihakemuksensa, jonka linkit löytyy tuolta meidän verkkosivulta, ja minulla on linkki sinne vielä toki sitten myöhemmin tässä esityksessä. Ja näitä osioitahan voi toki suorittaa myös sitten tallenteilta, eli TIEKEllä on YouTube-kanava, ja sieltä sitten löytyy tallenteet ja myös yhtä lailla noin hakemuslinkit. Ja tässä ensimmäisessä osiossa, eli digitaaliset osaamismerkit, niin me saadaan nimenomaan perustietopaketti yleisesti osaamismerkeistä, mitä ne on, miten niitä eri tavoilla hyödynnetään, mikä niiden merkitys ylipäänsä on. Ja tuolla merkkihakemuksessa, eli sanotetaan osaamista osaamisperusteisesti, niin jos ja kun osaamismerkin tästä osiosta saa, niin se osaamismerkki kertoo, että merkin saaja osaa kuvata, mikä digitaalinen osaamismerkki on, osaa kuvata erilaisia käyttötarkoituksia osaamismerkeille, osaa hahmottaa osaamismerkkien ja merkkikokonaisuuksien rakennetta ja osaa arvioida osaamismerkkien mahdollisuuksia, miten niitä kannattaa ja voi hyödyntää vaikkapa opiskelijan ja opettajan näkökulmasta, ihan yhtä lailla työelämän näkökulmasta myöskin. Ja kun me puhutaan ylipäänsä sitten osaamisen tunnistamisesta, niin mä oon tähän nostanut muutamia sellaisia keskeisiä asioita, joita tällä hetkellä tehdään ja jotka vaikuttaa paljonkin osaamisen tunnistamiseen nyt ja tulevaisuudessa. Ylipäänsä tällainen määrittely, mikrokredentiaalit, pienet oppimiskokonaisuudet, joita myös osaamismerkit on, niin on EU-tasolla isossa keskusteluroolissa ja siellä tehdään sitten määrittelyitä, että mitä mikrokredentiaalit on, minkä laajuisia ne on ja miten sitä osaamista pilkotaan lyhyiksi oppimiskokemuksiksi. Ja pyritään luomaan yhteisiä tavoitteita ja tapoja, joiden avulla niitä osaamiskuvauksia voidaan yhdenmukaistaa. Suomessa meillä on työ- ja elinkeinoministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön yhteinen osaamisen tunnistamisen työryhmä, joka tuonne vuoden 2024 loppuun asti tekee töitä, jotta sieltä löytyisi sitten yhteisiä malleja, miten
työpaikoilla ja muualla kuin virallisen koulutusjärjestelmän ulkopuolella hankittua osaamista voidaan tunnistaa erilaisten työvälineiden ja menettelytapojen avulla. Ja tähän liittyen itse asiassa Tieki on mukana hankkeessakin, jossa tehdään selvitystä osaamisen tunnistamisen hyvistä käytänteistä. Ja se hanke jatkuu tuonne alkuvuoteen 2024 maaliskuussa, saadaan sitten tuloksia tästä hankkeesta ja ne menee sitten tuonne osaamisen tunnistamisen työryhmän hyötykäyttöön myöskin. Jatkuva oppiminen edellyttää sujuvia siirtymiä, eli osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen avulla pidetään huolta siitä, että muuttuva työelämä, koko ajan elävät osaamistarpeet, elinikäinen tai jatkuva oppiminen, että sieltä muodostuu semmoinen selkeä polku, jolloin siirtyminen oppilaitoksesta toiseen, työpaikasta toiseen ja niin edelleen on mahdollisimman helppoa. Ja aika keskeistä osaamisen tunnistamiseen ja tunnustamiseen liittyen on se, että kukin meistä oppijana omistaisi itse sen omaan osaamiseensa ja siihen liittyvään dokumentaatioon, ja voi itse päättää, miten hän hallinnoi sitä, miten hän tietoa jakaa eteenpäin, ja mitä mahdollisuuksia siihen on. Olen ottanut tähän myöskin tämän osaamismerkein ohjautuvan oppimisen prosessin näkyviin, eli osaamismerkein ohjautuva oppiminen konkreettisesti tarkoittaa sitä, että luodaan oppimisprosessi, jossa hyödynnetään digitaalisia osaamismerkkejä, palastellaan se osaamiskokonaisuus palasiin, joka sisältää mahdollisia oppimateriaaleita, osaamismerkkien kriteereitä, mitä itse osaamismerkkejä, ja siitä saadaan sitten aikaiseksi tämmöinen jatkuma. Osaamisperusteinen osaamisen sanottaminen ja osaamisen selkeät arviointikriteerit on tässä aika keskiössä. Ja tuossa on sitten myöskin linkki väitöskirjaan, jonka Sanna Brauer on tehnyt aiheesta digitaaliset osaamismerkit ohjaavat oppimista. Äärimmäisen hyvää sisältöä löytyy sieltä. Ja hyvin usein, tai käytännössä aina melkein, osaamismerkkien taustalla on erilaisia viitekehyksiä. Ja meillähän on olemassa paljonkin kansallisia ja kansainvälisiä viitekehyksiä eri teemoihin liittyen, joita voidaan hyödyntää. Tässä nyt muutamia mainitakseni, niin e-perusteet, josta löytyy opetussuunnitelmien ja tutkintojen ja koulutusten perusteet aina tuonne toiselle asteelle asti. Sitten on DigComp, joka on EU-viitekehys digikompetensseista. Ja sieltä keskiöön on nousee tiedonhaku ja hallinta, viestintä ja yhteistoiminta, sisältöjen tuottaminen, turvallisuus ja ongelmanratkaisutaidot. ESCO on eurooppalainen taitojen, osaamisten, pätevyyksien ja ammattien luokittelu, ja sieltä löytyy hyviä viitekehyksiä myöskin osaamisen määrittelyyn. Ja sitten on myöskin LifeComp, joka on myöskin sitten eurooppalainen viitekehys, ja se nimenomaan keskittyy henkilökohtaisen, sosiaalisen ja oppimaan oppimisen avaintaidoille. Ja toki on paljon muitakin viitekehyksiä, joita osaamisen tunnistamisessa ja osaamismerkkien taustalla usein hyödynnetään. Ja kun me puhutaan ylipäänsä osaamisen kehittämisestä, niin tosiasiahan on, että sitä osaamista kehittyy ja karttuu monin tavoin ja monissa eri ympäristöissä. Me kaikki tiedetään virallinen oppiminen ja siihen liittyvät asiat ja niitä tutkintoon johtavan koulutuksen osaamisia aika tyypillisesti todennetaan koskitietovarannossa tutkintotodistusten avulla, mutta yhä enenemässä määrin myös osaamismerkkien avulla, eli siellä virallisen oppimisen sisällä voi olla pieniä paloja, joita sitten osaamismerkkien avulla todennetaan. Epävirallista oppimista on esimerkiksi vapaan sivistystyön koulutukset, ja niissä tällä hetkellä osaamista todennetaan myös tuolta koskitietovarannon kautta erilaisilla todistuksilla ja yhä enenemässä määrin digitaalisten osaamismerkkien avulla. Ja sitten on se tosi tärkeä, eli se arkioppimisen näkökulma, joka usein unohtuu. Eli työelämässä, harrastuksissa, vapaaehtoistyössä, luottamustehtävissä, kaikissa kertyy osaamista, ja sekin osaaminen olisi hyvä tunnistaa. Ja siihen digitaaliset osaamismerkit sopii aivan loistavasti. Totta kai ei pidä unohtaa vaikkapa perinteisiä työtodistuksia, mutta osaamismerkkien avulla voi rakentaa sitä omaa osaamisportfoliotaan kaikessa arkioppimisen parissa syntyneestä osaamisesta.
Ja kun me puhutaan osaamismerkeistä, niin tausta on lähtenyt tuolta 2011 vuodesta, jolloin Mozilla Foundation perustettiin ja silloin luotiin tämmöinen Open Badges-standardi. Ja sen tavoite oli nimenomaan tunnistaa epävirallista ja arkiosaamista. Ja taustalla oli myöskin tämmöinen open recognition-ajattelu, eli juuri se, että kuka tahansa meistä voi osoittaa sitä omaa osaamistaan osaamismerkkien avulla. Ja osaamismerkkiohjelmistoja on toki paljon erilaisia. Tuossa on mulla muutama esimerkki, eli tämmöinen kuin Canvas Badges tai Gredly tai Open Badge Factory ja Open Badge Passport, joita sinne on mulla näköjään jäänyt vähän englanninkielistäkin tekstiä, mutta joita nimenomaan sitten tämän koulutuksen yhteydessä käsitellään. Eli itsekin olen aloittanut. Ja kun osaamismerkeissä itse osaaja omistaa sen tietonsa, niin hän voi myöskin siirtää tietoa järjestelmästä toiseen, mikäli se järjestelmä noudattaa tuota Open Badge-standardia, ja niinpä mäkin olen sitten siirtänyt niitä tietoja järjestelmästä toiseen erittäin sujuvasti. Lisäksi on olemassa tuommoinen Badge-wiki, josta löytyy sitten myös lisätietoa erilaisista ohjelmista ja ylipäänsä osaamismerkeistä. Ja osaamismerkkejä hyödynnetään ihan globaalisti ympäri maailmaa. Emme ole ainoa maa, joka niitä tosissaan myöntää. Suomessa ensimmäiset osaamismerkit myönnettiin vuonna 2013. Ja siihen samaan aikaan alkoi myös tuo Open Badge Factoryn ja Open Badge Passportin kehitystyö. Eli Open Badge Factory ja Open Badge Passport on suomalaisen toimijan järjestelmiä. Ja osaamismerkkejä Suomessa myöntää tänä päivänä oikeastaan kaikki tahot jo, oppilaitokset, aina perusopetuksesta yliopistoihin, toki mukaan lukien vapaan sivistystyön oppilaitokset. Osaamismerkkejä myöntää tosi paljon erilaiset järjestöt ja vapaaehtoistoimijat, yritykset, esimerkiksi henkilökunnan osaamisen tunnistamiseen, julkishallinto ja muut organisaatiot. Me Tiekessä koordinoidaan tällaista Patch Finland-verkostoa, jonka tarkoitus on koota yhteen ja levittää tietoutta osaamismerkkityöstä. Mulla lukee tuossa, että suomalaista osaamismerkkityötä, mutta kyllä me ihan yhtä lailla voidaan tuoda esiin ja tuodaankin esiin kansainvälisiäkin osaamismerkkihankkeita. Patch Finland-verkosto perustettiin vuonna 2018. Se on täysin avoin, eli kuka tahansa voi käydä tuolla verkkosivuilla tai Facebookissa tutustumassa. Me järjestetään erilaisia webinaareja, joissa tuodaan esille erilaisia osaamismerkkikeissejä. Patch Finland-verkoston toiminta rahoitetaan sillä, että meillä on yritysjäseniä, jotka maksavat pientä jäsenmaksua vuosittain, niin mahdollistaa sen, että verkostoa voidaan pyörittää. Ja tosiaan, kun me puhutaan osaamisen tunnistamisesta digitaalisten osaamismerkkien avulla, niin tässä on muutamia kuvia osaamismerkeistä. Ja tässä on kuvia siksi, että kun me törmätään osaamismerkkeihin, niin se ensimmäinen, mitä me nähdään osaamismerkeistä, niin on se osaamismerkin kuva. Ja niin kuin tästä nähdään, niin osaamismerkin kuva voi olla hyvin erinäköinen ja se voi myöskin tarjota hyvin erityyppistä tietoa. Eli nähdään tässä, että siellä on eri muotoisia osaamismerkkejä, on monikulmiota, on suorakulmiota, on ympyräkulmiota ja niin edelleen. Osassa merkeistä näkyy, kuka sen merkin myöntäjä on, näkyy merkin nimeä, osassa ei näe, eli vähän riippuu siitä, minkälaista graafista suunnittelua siellä on taustalla tehty. Ja siellä näkyy myös hyvin tuttuja, niin kuin esimerkiksi tuo Työturvallisuuskeskuksen työhyvinvointikortti, joka on se perinteinen luottokorttimalli, ja sitä luottokorttimallia on haluttu hyödyntää myös, kun on siirrytty myöntämään työhyvinvointikortti digitaalisena osaamismerkkinä. Tässä näkyy myös hyvin erityyppisiä myöntäjätahoja, eli on esimerkiksi Kopiosto, joka edistää siis tekijänoikeuksia, ja siellä on tämmöinen Copyright-tilan koulu, jossa on oppimispeli tekijänoikeuksiin liittyen, ja sen pelin läpäisemällä saa digitaalisen osaamismerkin. Sitten on oppilaitoksia, muun muassa tuolla Helsingin yliopisto ja Hämeen ammattikorkeakoulu. Sitten on yrityksiä, Kesko, jolta on tuo tietoturvapassi, osaamismerkki.
tai Veikkaus, joka myös hyödyntää henkilöstön osaamisen todentamisessa osaamismerkkejä, kuten moni muukin yritys. Sitten esimerkiksi tuolla oikeassa alakulmassa seutukehittäjä. Ei kerro suoraan, kuka on merkin myöntäjä, mutta ne on tuolta Päijät-Hämeestä eli Lahden seudulta, jossa hyödynnetään myöskin hyvin laaja-alaisestikin osaamismerkkejä. Eli hyvin moninaisia kuvia osaamismerkeistä voi löytää, kun pyörii ja törmäilee niihin eri kanavissa. No mitä se kuva sitten kertoo? Kuvahan on vain kuva, mutta se osaamismerkin kuva sisältää sitten sitä metadataa, joka kertoo sitten sen tärkeimmän tiedon, eli muun muassa merkin nimen, merkin kuvauksen ja kriteerit, merkin myöntämispäivän, ja jos merkki on määräaikainen, niin myös sen merkin vanhenemisajan. Mahdolliset todisteet, joka tarkoittaa sitä, että minä merkin vastaanottajana voin itse lisätä merkkiin sitten ylimääräisiä todisteita, vaikkapa jonkun blogikirjoituksen tai kuvakallerian tai muun, joka sitten osoittaa sitä mun osaamista ja auttaa mua todella rakentamaan oman osaamisportfolion. Lisäksi totta kai merkistä löytyy myöntäjän tiedot, joissain tapauksissa merkin luojan tai ylläpitäjän ja sitten myöntäjän tiedot. Ja tässä on pieni kuva, eli osa viestintä- ja asiointiosaamismerkin kuvasta. Tämä on siis kuuluu digitaitomerkistöön, eli siellä näkee, että merkin on luonut tieke. Silloin useita, tuossa kohtaa on ollut 36 eri myöntäjäorganisaatiota. Siinä on lyhyt osaamiskuvaus. Ja sitten tällaiset suosittelut, joista me puhutaan myöhemmin lisää. Eli merkkejä voidaan suositella ja merkkitahoja voidaan suositella, joka tietysti kasvattaa merkkien arvoa. Mutta ylipäänsä, niin kuin tuossa jo aikaisemmin todettiin, niin näillä tiedoilla, jotka merkkiin sisältyy, niin osaamismerkit on erinomainen keino osoittaa sitä eri tavoin hankittua osaamista. Ja se tukee jatkuvaa oppimista ja sujuvia siirtymiä. Osaamismerkit voidaan rakentaa merkistöinä, eli pelillistää ne, joka houkuttaa useimpia ihmisiä oppimaan lisää, eli suorittamaan uusia merkkejä. Ja tosiaan sitten näitä merkkejä voi jakaa eteenpäin erilaisilla tavoilla, joka tekee siitä helppoa, siitä osaamisen näkyväksi tekemisestä. No miksi sitten ylipäänsä osaamismerkit, eikä esimerkiksi ne vanhat perinteiset vaikkapa paperitodistukset? Osaamismerkki on digitaalinen todiste siitä osaamisesta. Ja koska se on digitaalinen, niin sinne on tosiaan helppo liittää myöskin esimerkiksi niitä omia todisteita tai suositteluita. Eli itse merkin saajanakin voin pyytää omalle osaamiselleni suositteluita muilta henkilöiltä. Se on myös dynaaminen ja niin halutessa uudelleen arvioitavissa, eli merkille voidaan asettaa määräaika ja sitten sen jälkeen sitä voi esimerkiksi hakea uudestaan, jolloin näyttää sen ajankohtaisen osaamisen. Osaamismerkki tukee osaamisperusteista sanottamista, eli sellaista aitoa tekemiseen liittyvää sanottamista, ja tekee näin ollen helpommin sen osaamisen näkyväksi ja ohjaa myös niitä oppimisprosesseja. Ja usein osaamismerkkejä käytetään tosiaan sellaisen osaamisen näkyväksi tekemiseen, joka muuten voi jäädä piiloon, eli se arkioppiminen nousee sieltä voimakkaasti esiin. Osaamismerkit parhaimmillaan edesauttaa yhteisöllisyyttä, ja niin kuin todettua, niin pelillistämällä motivoidaan meitä oppimaan lisää. Ja jos siellä taustalla on, niin kuin usein on, erilaisia viitekehyksiä, niin silloin se myöskin kytkee sen meidän osaamisen laajempiin konteksteihin. Ja niin kuin todettua, merkin saaja hallitsee itse niitä omia tietojaan, voi siirtää niitä järjestelmistä toiseen ja voi itse päättää, miten hän sitä tietoa jakaa muille. Tässä on pari osaamismerkkiä kuvana. Eli siinä on Hämeen ammattikorkeakoulun myöntämä eettisyysmerkki ja sitten meidän digitaitomerkistöön sisältyvä viestintä- ja asiointimerkki, joista molemmista näkee hyvin eri tavalla niitä samoja asioita, joista tuolla aikaisemmin puhuttiin. Eli siellä näkyy merkin kuva, merkin nimi, merkin myöntäjä. Sitten siinä lihavoidulla tekstillä näkyy lyhyesti merkin osaamiskuvaus, joka on siis osaamisperusteisesti kirjoitettu.
Esimerkiksi eettisyysmerkissä. Merkin saajalla on kyky toimia humaanisti tehdessään eettisiä päätöksiä, kyky tunnistaa konteksti, vaikuttavien tekijöiden ja tunteiden merkitys, kun tekee sisäiseen moraalikäsitykseen perustavia päätöksiä. Ja sitten siinä on avattu tarkemmin osaamistavoitteet ja osaamisen kriteerit, ja sitten on vielä kerrottu, minkälaista todistusaineistoa, eli mikä liittyy siihen osaamisen osoittamiseen. Ja vastaavasti tuossa viestintä- ja asiointimerkissä samalla tavalla kuva, merkin nimi, merkin myöntäjä, näkyy myös ne suosittelut, mistä lyhyesti mainitsin. Osaamiskuvaus, eli osaamismerkin saaja viestii ja asioi erilaisissa digitaalisissa ympäristöissä ja ymmärtää digitaalisen kommunikoinnin sopivuutta erilaisissa tilanteissa. Konkreettinen kuvaus, mitä merkin saaja osaa. Sitten on tarkemmat osaamiskriteerit ja osaamisen osoittamisesta todetaan, että merkin saaja on osoittanut. Ja sitten vielä on vähän lisätietoa, että miten tämä digitaalinen osaamismerkki on standardoitu todiste ja tämä merkistö on rakennettu, tai tämän merkistön taustalla on valtakunnallinen osaamismerkistö, joka on toteutettu Osuvat taidot -hankkeessa. Eli hyvin selkeää tietoa, joka osaamisperusteisesti kertoo, mistä on kyse. Katsotaan seuraavaksi vähän erilaisia esimerkkejä osaamismerkeistä eri käyttötarkoituksissa. Eli meillä voi olla yksinkertaisimmillaan osallistumismerkkejä, eli ei niinkään osaamismerkkejä, ja sitten meillä voi olla verkostomerkkejä. Olen osallistunut johonkin seminaariin tai koulutukseen, jossa sitä osaamista ei sen kummemmin todenneta, mutta myönnetään merkki siitä, että on osallistunut. Niilläkin on oma arvonsa, vaikka se ei varsinaisesti ole sitä osaamisen tunnistamista. Tai sitten meillä voi olla verkostomerkkejä, kun kuulut johonkin verkostoon ja sitä halutaan osaamismerkin avulla tuoda esille. Nämä on vähemmistönä, mutta niitä toki löytyy. Mutta sitten tietenkin aika tyypillinen tapa myöntää osaamismerkkejä on koulutukseen osallistuminen ja sen hyväksytty suorittaminen. Esimerkiksi urheiluopistolla, Suomen urheiluopistolla on tämmöinen oppiminen ja opettaminen harjoitustilanteessa koulutus. Osaamismerkki myönnetään valmentajalle, joka on suorittanut VOK 1 perusteiden suunnassa 3 tunnin itseopiskelukokonaisuuden, ja siellä on harjoituksia ja muita, eli se on todennettu. Tai AM-koodarin osaamismerkki, 30 opintopisteen koulutus, joka on suoritettu hyväksytysti. Tai vaikkapa Oulun yliopiston Collaborative Problem Solving, ja sieltä taas osaamiskuvaukset, eli osaamismerkin suorittaja on hyväksytysti suorittanut Collaborative Problem Solving in Working Life and Career Plan opinnot. Eli selkeästi koulutukseen liittyviä ja koulutuksen aikaisia tehtäviä, jotka on hyväksytysti suoritettu. Sitten meillä voi olla yhtä lailla vapaaehtoistyöhön liittyviä osaamismerkkejä. Ja vaikka mä käyn näitä eri osaamismerkkityyppejä läpi, niin monet on toki sopisivat useampaankin kategoriaan, ja niin ihan hyväkin on. Mutta täällä on esimerkiksi Mannerheimin Lastensuojeliiton vapaaehtoisjohtajamerkki. Eli merkin saaja on osallistunut johtamiskoulutukseen ja suorittanut sen hyväksytysti. 5 opintopisteen laajuinen kokonaisuus. Tai Suomen partiolaisten osaamista vapaaehtoistyössä osaamismerkki, jossa on myöskin toimittu vastuullisessa ja pitkäkestoisessa tehtävässä johtamiseen ja asiantuntijatehtäviin liittyen. Ja se on sitten se osaaminen tässä tapauksessa toteutettu osana partioleiriä, eli se osaaminen on siellä todennettu. Tai sitten vapaaehtoisena tapahtumassa, siinä on sama juttu, että henkilö on tapahtumassa toiminut vapaaehtoisena, kehittänyt omaa osaamistaan, ja kun se toiminta on siellä onnistunut, niin siitä on sitten saanut todennetusta osaamisesta osaamismerkin. Hyvin usein osaamismerkkien avulla todennetaan sitä olemassa olevaa osaamista ilman koulutusta. Ja esimerkiksi vaikkapa Mannerheimin Lastensuojeliitolla on merkkejä, joissa voi osoittaa sen aikaisemman osaamisensa. Eli se vaan todennetaan, että se osaaminen on hallussa ja sitten saa osaamismerkki. Tuossa esimerkkinä yhdistyksen puheenjohtaja.
tai vaikkapa meidän valtakunnallisen digitaitomerkistön kaikki 10 merkkiä. Jos ne taidot on jo hallussa, niin ei ole mitään pakkoa osallistua koulutuksiin, vaan sen osaamisen voi todentaa täyttämällä osaamismerkkihakemukset. Ja samaten vaikkapa sitten tuolla Hämeen ammattikorkeakoulussa on tällainen HAMKin Jammerin työyhteisöviestintä osaamismerkki, eli näytetään, että se taito on hallussa, ei edellytä välttämättä koulutukseen osallistumista. Yhtä lailla osaamismerkkejä voi saada erilaisista pätevyyksistä tai rooleista, niin kuin JHL-opiston sisäilma-asiantuntija. Eli siellä on kerrottu, miten sisäilma-asiantuntija hallitsee esimerkiksi työsuojelutoimijan roolin ja ymmärtää tietyn määrän asioita, ja se on todennettu. Tai Digi- ja väestötietoviraston myöntämä digitukijan ohjaustaidot-merkki, jossa on sitten todennettu, että nämä ohjaustaidot henkilöltä löytyy ja siitä on myönnetty osaamismerkki. Ja myös sitten vaikkapa EAMKilla on tällainen e-opintoneuvoja, jossa sitten merkin saaja on näyttänyt, että hänellä on jo olemassa taidot siitä, että miten hän osaa hyödyntää digitaalisen ohjauksen sovelluksia tieto- ja neuvontatyössä ja miten oppija saa siitä sitten sen parhaan tiedon. Eli hyvin erityyppisiä. Ja toki sitten organisaatiot käyttävät osaamismerkkejä henkilöstön kehittämisessä. Tässä nyt on ihan suoraan niin sanotusti yritysmaailmasta 3 esimerkkiä. Eli tietoturvapassi, joka on Keskon merkki, eli Kesko myöntää osaamismerkkejä, ja heillä on aika paljon tällaisia määräaikaisia, eli esimerkiksi vuoden välein uusittavia osaamismerkkejä, joita henkilöstö suorittaa. Helsingin seudun ympäristöpalveluilla on oma digitaitoihin liittyvä sisäinen osaamismerkistönsä, ja sillä seurataan henkilöstön osaamista. Ja sitten vaikkapa Volvo-autolla on erilaisia osaamismerkkejä, tässä tapauksessa vaikkapa sähköauto-osaamisen perusteet osaamismerkki. Tokihan monet esimerkiksi oppilaitokset ihan yhtä lailla henkilöstön osaamistaan todentaa osaamismerkein ja monet muutkin organisaatiot. Eli vaikka nämä olivat niin sanotusti yritysmaailmasta, niin mikä tahansa organisaatio voi hyödyntää ja monet hyödyntävätkin osaamismerkkejä henkilöstön osaamisen tunnistamisessa ja osaamisen kehittämisessä. On jopa mahdollista rakentaa sitten ihan oma osaamismerkki, jos sellaista ei valmiina löydy. Eli tuolla Open Patch Passportin puolella on mahdollista tehdä itse itsellensä osaamismerkki, jos kokee omaavansa sellaista osaamista, johon ei tosiaan vielä valmista merkkiä löydy, niin sen voi sitten sanottaa itse ja lisätä sinne niitä tunnisteita, jotta se osaaminen on myös näytetty. Paljon siis erilaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia hyödyntää digitaalisia osaamismerkkejä. No, monesti tosiaan sitten rakennetaan tällaisia osaamismerkkikokonaisuuksia, puhutaan myös osaamismerkkikonstellaatioista. Eli silloin meillä on osaamismerkistö, joka sisältää X määrän osaamismerkkejä, jotka on voitu sitten rakentaa myös erilaisille tai useammalle tasolle. Eli meillä on perusmerkkejä ja sitten saadaan tällaisia joko tasometa- tai koontimerkkejä, niistä puhutaan eri termeillä. Ja se perustuu silloin semmoinen osaamismerkkikokonaisuus siihen pelillisyyteen, eli saadaan sitten motivaatiota siihen, että tehdään pala kerrallaan niin sanotusti nanopaloina sitä osaamisen kehittämistä ja sitten suoritellaan niitä osamerkkejä, jotta päästään sitten tuollaisiin koontimerkkeihin ja tällä tavalla myöskin sitten saadaan sitä jatkuvaa oppimista edistettyä hyvin, kun pikkuhiljaa edetään. Ja minulla on tässä muutamia esimerkkejä tällaisista osaamismerkkikokonaisuuksista. Luonnollisesti tämä Tieken digitaitojen osaamismerkistö, jonka tiimoilta me tavallaan tässäkin koulutuksessa istutaan, niin on yksi esimerkki. Eli meillä on osaamismerkistö, jossa on 10 osaamismerkkiä, jotka osaamisen todentaja suorittaa, ja ne on jaettu 5 tasolle. Eli esimerkiksi tuo sininen taso, perusosaajan taso, sisältää 6 merkkiä. Ja kun ne 6 merkkiä on suoritettu hyväksytysti, niin saa tuommoisen perusosaajan koontimerkin. Ja sitten voi jatkaa seuraaville tasoille. Ja
jos kaikki 5 tasoa suorittaa hyväksytysti, niin saa ongelmanratkaisijan osaamismerkin. Eli selkeä polku osaamismerkki kokonaisuudessa. No sitten on esimerkiksi ammatillisen opettajan osaamiseen kehitetty tällainen OpenMerkit-kokonaisuus. Ja niin kuin näette, niin siellä on erilaisia osaamiskokonaisuuksia, esimerkiksi työelämä ja verkostot, työyhteisö, kehittäminen, moninaiset oppijat ja arviointi ja ruotsinkielinen kokonaisuus. Ja ne sisältää sitten erilaisen määrän yksittäisiä osaamismerkkejä, eli työelämä ja verkostot koostuu 4 merkistä. Kun olet suorittanut digitaalisen ohjaamisen ja yhteistyön, työelämässä oppimisen ohjauksen, työelämässä oppimisen muodot ja työpaikkaohjaajien perehdyttämisen hyväksytysti, saat työelämä ja verkostot koontimerkki. Ja samalla tavalla menee nämä muut osiot. Äärimmäisen loistava paketti ammatillisen opettajan osaamisen tunnistamiseen. Monilla järjestöillä on myöskin hyviä esimerkkinä opintokeskus Sivis, joka on yksi ihan uraauurtava järjestö osaamismerkkien hyödyntämisessä. Heillä on sellaisia merkkejä, joita kuka tahansa järjestötoimija voi hakea Siviksen verkkosivuilta löytyvillä merkkihakemuksilla. Ja tässä on nyt 2 merkkikokonaisuutta, eli yhdistystoimijalle liittyviä merkkejä, joista esimerkiksi tämä järjestöosaaja, joka on se koontimerkki, niin sisältää yhdistysviestintä, yhdistyksen johtaminen, yhdistyshallinto ja yhdistysyhteiskunnassa osaamismerkit. Ja jos tekee samaa työtä, no oli toteuttajamerkkejä kehittäjäroolissa, niin sitten tässä oikealla puolella on samat, mutta kehittäjä näkökulmasta. Ja Siviksellä on myös paljon muita osaamismerkkejä, joita heidän verkkosivuiltaan kuka tahansa pääsee suorittamaan. Sitten minulla on tässä esillä tuolta Päijät-Hämeestä tämmöinen laaja-alaisen osaamisen osaamismerkistö, joka on erityisesti tarkoitettu opettajille. Eli siellä on 7 tasoa. Nämä on perustasoja kaikki. Ajattelu ja oppimaan oppiminen, kulttuurinen osaaminen, vuorovaikutus ja ilmaisu ja niin edelleen. Ja näitä voi sitten suorittaa näitä yksittäisiä tasoja, perustaso L1:stä perustaso L7. Ja jos kaikki 7 perustasoa on suorittanut, niin sitten saa tällaisen laaja-alaisen osaajan koontimerkin. Eli osaaminen on tässäkin pilkottu palasiin. No, ammatilliselta puolelta mulla on tässä esimerkkinä Keudan, eli täältä Keski-Uudeltamaalta osaamismerkistö. Digikeudasta puhutaan, jossa niin kuin näette, niin on eri osaamisia, 3D-tä, AI-tä, Office 365-tä, robotiikkaa, VR-ää, digimediaa. Ja lähes kaikissa näissä osaaminen on jaettu 3 tasolle, taso 1, taso 2, taso 3. Eli voit suorittaa tiettyyn teemaan liittyviä sisältöjä 3 tasolla. Ja siitä, jos nämä kaikki suoritat, niin on todella laaja kokonaisuus. Digikeudassa näitä osaamismerkkejä suorittavat sekä opiskelijat että opettajat. Eli hyvin monipuolinen tapa hyödyntää tämmöistä osaamiskokonaisuutta. Sitten minulla on tässä vielä JHL-opiston henkilökohtaisen avun digitaidot-osaamismerkistö. Tämä on toteutettu tämä merkistö tämmöisessä avustajan digin hankkeessa, ja ne on jäänyt sitten hankkeen päätyttyä JHL-opiston ylläpidettäväksi. Mutta sieltä löytyy kanssa sitten 6 eri kokonaisuutta. On perusosaaja, mediaosaaja, työhyvinvointitoimija, digiyhteisö, yhdenvertaisuuden edistäjä, työelämäosaaja, digiturvataitaja. Ja jokainen näistä kokonaisuudesta sisältää sitten eri määrän merkkejä. Tuo perusosaaja tuolla viittaa valtakunnallisen digitaitomerkistön 6 ensimmäiseen merkkiin, ja muut on sitten omia merkkejä. Eli tässä on myöskin esimerkki niin sanotusta pinottavuudesta, eli voidaan yhdistää eri toimijoiden tuottamia merkkejä ja muodostaa entistä laajempia kokonaisuuksia osaamisen tunnistamiseen. Eli paljon erilaisia laajojakin merkkikokonaisuuksia, joiden avulla osaamista tunnistetaan osa eri kohderyhmillä ja osa periaatteessa kenen tahansa
meidän osaamisen tunnistamiseksi. No edelleenkin, kun puhutaan sitten osaamisen osoittamisesta, niin aika tärkeitä asioita on sitten siihen osaamisen arviointiin liittyvät asiat, verkostoituminen ja suosittelut, joista pikkasen olen tuossa jo puhunut. Eli siihen osaamisen osoittamiseen ja arviointiin, kun me lähdetään rakentamaan osaamismerkkejä, niin tämä on aika tärkeä asia ottaa suunnittelussa huomioon. Osaamisen arviointi, se vie aikaa, eli se vaatii resursseja, ellei se ole automatisoitu, joka sekin on mahdollista. Mutta tietenkin sitten osaamisen arvioinnista on hyvä miettiä, että mitä osaamista voidaan tunnistaa niin sanotusti automaattiarvioinnilla ja mikä oikeasti sitten on sellaista osaamisen tunnistamista, että se vaatii sitten henkilön, joka tekee arvioinnin. Osaamista voidaan osoittaa eri tavoilla, eli merkkihakemuksilla. Osaamismerkkeihin voidaan liittää merkkihakemuksia, joissa voi hyödyntää sekä monivalintatehtäviä että toiminnallisia tehtäviä. Ja merkkihakemukset on hirveän helppoja myös sen olemassa olevan osaamisen todentamiseen. Monivalintatehtävissä on mahdollista hyödyntää automaattista arviointeja ja jopa automaattista merkkien myöntymistä. Ja tietenkin sitten taas ne niin sanotut toiminnalliset tehtävät, niin vaatii aina sen arvioijan resurssin. Monesti osaamisen osoittaminen voidaan tehdä koulutuksen aikaisilla tehtävillä, mutta silloinkin pitää miettiä, että miten se arviointi koulutuksen aikana toteutetaan, että se on sitten myöskin sama kaikille. Tärkeää on tehdä arvioijan ohjeet. Ja sitten niin kuin sanoin, niin on olemassa myös niitä osallistumismerkkejä. Ja osaamisen palastelu, niin kuin tuossa aikaisemmin jo katsottiin, eli onko meillä niitä osaamismerkkikonstellaatioita, joissa on yksittäisiä osaamismerkkejä ja sitten niitä niin sanottuja koontimerkkejä. Koontimerkkien hyvä puoli on se, että ensinnäkin ne myöntyy automaattisesti. Ja toisaalta sitten, jos itse kerään osaamismerkkejä ja on suorittanut vaikkapa 10 osaamismerkkiä ja niistä saa yhden koontimerkin, niin silloin kun mä haluan näyttää sitä mun osaamista, niin se riittää, että mä jaan sen koontimerkin. Mun ei tarvitse jakaa niitä kaikkia yksittäisiä osaamismerkkejä. Osaamisen kriteerit, osaamisen osoittamistavat ja todisteet on sitten sen merkin saajan, eli sen oman osaamisportfolion rakentamisessa myöskin tärkeitä, josko ne on siellä arvioinnissakin tärkeitä. Ja tässä on nyt kahdesta täysin eri osaamismerkistä kuvat, eli valtakunnallisesta digitaitomerkistöstä sovelliston käyttö- ja hallintaosaamismerkki, missä on selkeät osaamisperusteiset osaamiskriteerit. Eli sovellusten käyttö- ja hallintaosaamismerkin saaja osaa valita ja käyttää tekstin käsittely- ja taulukkolaskentasovelluksia, tunnistaa erilaisia tietomuotoja, osaa tehdä standardin mukaisia tekstidokumentteja ja laskentataulukkoja ja hyödyntää myös laskukaavoja tietojen laskennassa ja käsitellä ja siirtää eri muotoista tietoa. Ja on myöskin kerrottu, että se osaaminen osoitetaan merkkihakemuksella. Ja sitten taas, kun niihin merkkeihin voi siis liittää todisteita, niin tuossa on sitten esimerkkejä, eli on lisätty sitten tiedostoja, esimerkiksi tuommoinen PDF-tiedosto todisteeksi omasta osaamisesta, linkki johonkin verkkosivulle, YouTube-soittolistaa, podcastia. Eli periaatteessa, jos todisteita sinne omaan osaamisportfolionsa lisää, niin ne voi sinänsä olla mitä tahansa muotoa, kunhan ne on digitaalisia, niin ne on helppo lisätä. Eli sikäli digitaaliset osaamismerkit myös ovat erinomaisia, mahdollistaa sen oman osaamisportfolion laajentamisen hyvinkin monipuoliseksi. Ja jos me hyödynnetään osaamismerkkihakemuksia, tässä on muutamia kuvia täällä vasemmalla puolella erityyppisistä osaamismerkkihakemuksen tehtävistä. Eli voi olla monivalintatehtäviä, voi olla sellaisia tehtäviä, missä pitää kirjoittaa vastaus suoraan sinne hakemuslomakkeelle, voi olla tiedostopalautuksia, tai sitten voi olla vaikkapa pilvipalveludokumentin linkin laittamista. Eli hyvin monipuolisesti erityyppisiä tehtäviä, joita on helppo hyödyntää, kun sitä
osaamista arvioidaan. Ja sitten tuossa oikealla puolella on malliesimerkki yhdestä merkkihakemuksesta sen osasta, jossa on käytetty monivalinta tehtäviä, niin tuolla Open Batch Factorissa on mahdollista hyödyntää tämmöistä monivalintatehtävien vihjetoimintoa, eli arvioijan ei tarvitse tarkistaa jokaista monivalintatehtävää erikseen, vaan hän näkee täältä ensinnäkin pisteet ja sitten tällä tavalla vihjeinä, että mikä on mennyt oikein ja mikä on mennyt väärin. Tietenkin nuo toiminnalliset tehtävät, tiedostopalautukset, tekstikentät ja niin edelleen, niin nehän sitten arvioi ja arvioi. Ja kun osaamismerkkihakemus on arvioitu, niin sitten se merkki voidaan joko myöntää, jos siellä on kaikki tai riittävä määrä oikein. Merkki voidaan palauttaa täydennettäväksi, eli jos siellä on joitain virheitä, niin palautetaan se täydennettäväksi. Hakemus totta kai voidaan hylätä, jos se on niin. Ja kun tekee täydennyspyynnön tai hylkää hakemuksen, niin ihan pedagogisen mallin mukaisesti, niin on tietenkin toivottavaa, että sille merkin hakijalle kerrotaan, että mikä meni pieleen ja mitä kannattaisi opiskella lisää. Ja toki voi sitten myöskin asettaa rajoja, että milloin voi vaikka seuraavan kerran hakea kyseistä merkkiä. Joskus niille merkkien suorittajille voi osaamismerkkihakemusten lähettämisen osalta tapahtua pieniä virhenäppäilyitä, eli painetaan sieltä sitten lähetepainiketta useampaan kertaan. Ja silloin tietysti ylimääräisiä hakemuksia voi myös poistaa. Olen tuossa useamman kerran viitannut suositteluihin. Ja osaamismerkkijärjestelmistä löytyy tämmöisiä verkosto-ominaisuuksia. Eli kun me organisaationa kehitetään osaamismerkistöjä rakennetaan sinne erilaisia malleja, niin me voidaan myöskin verkostoitua eri osaamismerkkitoimijoiden kesken, niin me voidaan suositella toisiamme. Ja sen lisäksi me voidaan myös suositella yksittäisiä osaamismerkkejä, eli kun meillä on hyvä osaamismerkki ja siihen liittyy vaikka jotain sidosryhmiä, niin me voidaan pyytää sille yksittäiselle merkille muiden toimijoiden suosittelua. Ja sen lisäksi minä merkin vastaanottajana voin pyytää suositteluja sille omalle osaamiselleni sopivilta henkilöiltä. Ja kaikki nämä suosittelut, kun niitä hyödynnetään, niin ne tietysti nostaa niiden yksittäisten osaamismerkkien ja yhtä lailla osaamismerkkitoimijoiden arvoa. Eli niitä kannattaa ehdottomasti käyttää. Toistaiseksi niitä valitettavasti käytetään harmittavan vähän. Ja tosiaan niin käyttäjäsuositteluita voi saada. Merkin vastaanottaja voi myös arvostella merkkejä ihan perinteisellä tähtiluokituksella. Ja sitten kun organisaatiot suosittelee toisiaan, niin ne näkyy sitten siellä merkin tiedoissa. Eli jos olen itse vaikkapa vastaanottanut merkin niin, ja jaan sen eteenpäin, niin siellä näkyy, kuinka moni organisaatiosta merkkiä on suorittanut. Ja sitten mä voin vielä itse pyytää niitä suositteluita haluamaltani henkilöiltä sille omalle osaamiselleni. Eli hirveän helppo tapa tehdä merkeistä vielä vaikuttavampia ja paremmin näkyviä. Ja sitten taas sen verran vielä, että kun minä henkilönä saan niitä osaamismerkkejä, niin totta kai sitä omaa osaamistaan on hyvä myöskin jakaa eteenpäin haluamallaan tavalla ja haluamassaan kanavissa ja tarpeen mukaan. Ja tuolla Open Batch Passportissa, joka on semmoinen henkilökohtainen osaamisportfolio, niin niitä merkkejä voi jakaa esimerkiksi PDF-muodossa, sosiaalisen median kanavissa, linkkinä vaikkapa CV:ssä tai sähköisessä allekirjoituksessa, upotuksena rajapintojen kautta. Lisäksi on mahdollista tehdä vaikkapa oma verkkosivu, johon nostaa sitten niitä haluamiaan osaamisia näkyviin. Ja myös koko osaamisportfolion voi halutessaan jakaa. Ja kun niitä omia osaamismerkkejä katsoo, niin täältä myöskin näkee, tässä on siis yksi yksittäinen osaamismerkki näkyvissä, josta on määritelty, että se näkyy julkisena ja silloin sen voi jakaa.
Ja sitten sieltä näkyy myös, tuolla on eri välilehtiä, niin niiltäkin näkyy paljon tietoja, ketkä muut on tätä merkkiä saaneet. Siellä näkyy ne henkilöt, jotka on avannut sen oman tietonsa julkiseksi, mahdollisia suositteluita, todisteita ja niin edelleen. Ja jos mä jaan esimerkiksi tämän merkin vaikkapa tuolla LinkedInissä, sen voi jakaa LinkedInin sertifikaattina, niin kuka tahansa, joka siellä LinkedIn-profiilissa käy kurkkaamassa, niin näkee tämän kaiken, kun mä oon sen sinne jakanut. Eli näkee, mitä osaamista mulla on, kuinka moni muu on merkin avannut julkiseksi, mitä todisteita sinne liittyy. Eli hirveän helppo tapa hyödyntää sitä oman osaamisen kehittämistä ja jakaa sitä tietoa, miten sitä on kehitetty. Ja tämä oli siis nyt tämä meidän koulutuksen ensimmäinen osio. Toinen osio liittyy sitten konkreettisesti noihin osaamismerkkiohjelmistoihin, eli Open Patch Factoryin ja Open Patch Passportiin. Ja kolmas osio liittyy sitten tuohon valtakunnalliseen digitaitojen osaamismerkistöön ja sen arviointiin. Ja tosiaan kaikkiin kolmeen osioon löytyy oma osaamismerkkihakemuksensa, jotka löytyy, tai niiden linkit löytyy suoraan tuolta Tieken verkkosivuilta. Minä kiitän tästä.